Liian väärässä suunnassa, hallinta on historiaa. Hyppää, hyppää baby, hyppää. Kuuntele sun sireenit, se on sun omaksi parhaaksi. Hyppää, hyppää baby, hyppää. Jos sä olet mitä sinä sanot olevasi, tiedät mitä tehdä, on hetkesi nyt. Zombeja odottaa ulkona, menehtyneitä kunnianaamun voittoja. Kynsillä raatimaan on tulleet ikkunaan, riepas nälkä kiiluvissa silmissään. Tiedän, että torjuntaa tulee joka putkesta. Hyppää, hyppää baby, hyppää. Kirouksia katumusta, omiksi tarpeeksi luvassa. Hyppää, hyppää baby, hyppää. Tehtävä mitä luvannut sun tekeväni. Vaikka pelkuri sydän. Eli mikäs päivä nyt on? 12. 12. päivä lauantai. 12.5. lauantai-päivä. 850 kilsaa autoa ja nyt alkaa 135 kilometrin marassi. Vajastamme karhut ja valloitamme Lieksan maasta. Ja mujutammekin. Loppu. Päiväkirja day 1. Paikka Ahokosken laavu. No nyt kommentteja. Alkureissu meinas mennä vähän ketuilleen, meinas vähän polttoaineet loppu autoista ja niin nannunna. Ja mennäskö vähän miehistäkin. Ja miehistäkin. Miehistäkin. Nyt on kyllä aika hyvä fiilis. Mutta onneksi Haksu. tunnelma kotoisa. Lämpöä on, juomaa on. Seuraa on. Ei voi mitään. Näin on. No mitäs Hessu, onko sulla jotain lisättävää? Päivä meni tosi hyvin, oli tosi mukavaa. Ei mitään vaan. Oli tosi kiva, kaikki Sanotaan saatana ensimmäisen koulupäivän jälkeen. No Harri, oliko siellä kivaa? Täällä on ihan vitu hauska. Onko? Ei näy mitään. Aivan loistavaa. No niin, parempi ettei Harri saa kuva. Parempi ettei sinne saa. Saatana. Eli päivähän meni siis varsin mukavasti. Täällä Jörgen Öst metsä. Reilukerhon metsäpäiväkirja DJ +1. Aamu, lähtöhetki, tunnelmia. Tunnelma on vitun. Tunnelma on perseestä ainakin. Näyttäis Jos vähän. Hessulta kysytään. Niin, ja Mikko näytti persettä. Niin. Saanut Hessu säkin jotain? Hyvä meininki. Oi! Essu valehtelee, se myy just maansa pilkkahinta. Niin myy. Tässä Haima. Hyvä on fiilis. Haksu on vissiin runkkupaskalla. Kyllä. Loistavaa. Haksu vetelee viimeisiä. Joo. Oli ensiluokkainen aamukahvi Harri osa. Niin oli, Harrin aamukahvikä voittaa APC:n Kuuta-Katriinan menneen tulen. Kyllä. Ei muuta kuin täällä Jörgen Öst ja Ahokosken laavu. Mitäs täällä askarrellaan, paskarrellaan? Sammutetaan saunaa. Onko siellä tulet? Sammutetaan saunaa. Ei ole vielä tuli. Koitaan sytyttää. Kamera pois. Otetaan vähän vettä. Otetaan vähän vettä. Eikö sä nyt vittu yksin vettä saa? Ja me katsotaan vähän videota. Kuka 100 litraa tosta vettä? Ei, se on kuin 50 litraa. No sinne pää. No, hieno sauna. Reilukerropäivä DJ +2. Just lähdössä täältä Pitkäjärven kämpältä. Siivottiin vähän mestoja, näyttää varsin kodikkaalta.
Onko Harri mitään kommenttia näin niin kuin lähtöhetkeen? Eipä juuri, että aika hyvä fiilis ja pieniä hiomisia tarvii tehdä ennen reissua. Ei vituttaa ankarasti. Kommenttaa! Hessu, onks jotain kommentteja videopäiväkirjaa? Ei vielä. Hyvä, hyvä. Mitäs täällä askarrellaan? Pyyhitään pylly. Noniin, hyvä aloittaa. Pakka Pistää nyt vaan, tässä on kuveri video. Ei kun siis mä pyyhin jo. Aha, okei. Me voisitte jo näyttää sen niinku näytös. No. Ei tarvi. Okei, sitten. Comments. Ihan hyvin. Hyvin on herätty. Vituttaa. Noniin. Hyvähän sieltä. Se on mun paskapaperi jo. Kas saatana vei mun Sä vessassa. Vitut mä otin sen äsken mukaan. Hessu meni paskalle. Niin meni, mut sillä on oma rulla. Ai. Saatana. Smile. Reilukerhon hajoilupäiväkirja D-Day +3. Ja rikkinäiset fiilikset. Mikä on haksua tunnelma? Sattuu. Paljon, Väsyttää. paljon on kävelty. 28 vitun kilometriä. Paljonko ei painoa mukana? Noin 20 kiloa. Loistaa. Mitä teet nyt? Painelen jalkapohjaa. Voisi sanoa, että en ole aikaisemmin saanut orgasmia ennen ei ilman siemensyöksyä. Joo. Von Partanen. Raskas päivä. Ei se ole 86. Kiitos. Niin mikä oli? Loppumatkasta 5 kilometriä paljon jalkoa. Ihan hyvältä. Lopeta nyt se prassailu. Mä oon vaan pro. Oliko muuta? Ei, mulla on kaikki hyvin. Mä oon vetereen, voisin vetää toisen lenkin perään. Räihnänen paska veti äsken vittu huumeita. Hessu, meininki. Kyllä ihmisen täytyy aika paljon vihata itteensä tänne. Reide aivan. Mihin sattuu? Mihin ei satu. Luettele ne sitten. Päähän ei varmaan satu. No se on aina. Missä se meidän Harri on? Menikö se paskalle? Mene piiloon. Missä Heikka muuten on? Me on tossa takana varmaan tekee sitä riippumattoonsa. Mikä sun mielipiteet marssista? Jalat on aika loppu. Ikainen koipi. Kaunista. Onks niinku mitään tunnelmoja kommentoitavaa? Ei, ihan hyvä fiilis kun tänne pääsi. Oikein. Tänne asti. Harrin maja. Allekirjoittaneva itsellään all over. Kaiken näköisiä kipuja, mutta ei mitään hälyttävää. Ei muuta kuin täällä Jörgen Öst ja Kakkisen Laavu. Ja tervetuloa kerhon tutuspäiväkirjaan D-Day +4 meininkejä aamusta. Tunnelmia. Joo, jees, vähän tuulee. Vittumainen päivä tiedossa. Kipuja. Ei pahemmin reisiä vähän pakottaa, mutta ei haittaa menoa. Aika aluksi. Hyvä. Tunnelmia. Mitäs tässä voimia on, kun tuli vedettyä yksi suklaapatukka tossa ohi mennä? Ei, patukkaa suussa. Kyllä. On oikein. Tunnelmia. Olen Röllimetsän Voovin Rölli! Niin. Mitäs Mikko on sun patukka? Mihin se yksi meni? Ei paska. Jaha. Haksu ovi auki. Pystyn nyt. Nyt! Joo! Miksi? Ovi auki! En auka. Ovi auki! Ei. Nyt! Ei. Pakko! Ei. Tunnelmia! Pyyhin. Mun vaimonkaan puhelimessa. Hienoa! Kiitos, hei. Ja täällä Jörgen Öst, joku Kakkinen, hei. Mä juodaan kahvit. Monaco on ihan pellepaikka nykyään. Mä lähden Keravaan. Se on se maailman gourmet kaupunki. Splat! Toimii. Sujahtaa lihaan. Kyllä. Itse asiassa
Haksuhan ei mitään täällä kotona käydäkään. Eikä mitään esiviinaa, kun paskasiin housuihin vaan. Oi vissi sienimuusi vähän huono. Pituuspäiväkirja D-Day plus 5 tai jotain. Just lähdettiin Niskavaara tunnelmia. Ihan jees, lyhkäinen päivä tiedossa onneksi tällä. Jäätävät zoomit, ei se mitään haittaa. No worry. Tunnelmia haks. Kuuma. Okei, Harri tunnelmia. Hyvä, hyvä. Joo, over and out tää Jörgen Öst Niskavaara. No niin, tervetuloa tänne iltahartauteen. Ja aloitamme ylistämällä kerhoa. Eli isän ja pojan ja reilu kerhon nimen. Aamen, aamen, aamen. Kerho olkoon teidän kanssanne. Niin sinun perseesi kanssa. No niin, ja tänä iltana haluaisin lukea teille katkelman Zombi-taistelijan oppaasta. Ensimmäinen osa. Hän nousee haudastaan ruumiinsa matojen ja saastan peittämänä. Ei eloa silmissään, ei lämpöä ihollaan, ei yöntejä rinnassaan. Sielunsa tyhjä ja pimeä kuin öinen taivas. Terille hän nauraa, päälle nuolten hän sylkee, sillä eivät hänen lihansa pysty. Ikuisuuden hän kulkee maan päällä, vainoaa elävien makeaa verta ja mässäilee kirottujen huilla. Häntä varokaa, sillä hän on elävä kuollut. Harri! Aamen. Pituuspäiväkirja D-Day plus 6. Tultiin just laavulle, Mikko Turpa kiinni. Joo, tunnelmia. Tultiin 18 kilsaa tänään. Sulle voitti 3-2. Haksu. Mä oon rakastunut, kato maahan. Haksu on rakastunut. Ja ihan ok muuten. Ihan päin vittua siis. No käytännössä joo. Hessu, tunnelmia. Ja hyvä paikat, paska, mutta Suomi voitti. Jee. Mikko. Mä haluun karkkia. Kukaan ei halua kuunnella sua. Karkkia. Mä haluun karkkia, mä haluun tupakkaa, mä haluun kaikkea. Vitu hyvä fiilis, Suomi voitti. Jep. Ei Mikko kusi tämänkin. Ja ei muuta kuin täällä Jörgen Öst ja Lakoaniemi. Pituuspäiväkirja D-Day plus 6, tunnelmia. Ei kun 5. Eilen sä sanoit 6. 5. Eilen sanoin 5, toispäivänä 6. Hyvä, mikä? Paskareissu. Hyvä reissu. On karkkio. Ja tupakkaa! Hessu. Oli se ohi jo saata. Mikä? No tämä reissu. Miksi? Sitä on kivaa. Tää on paha. Huomenna saada kalia. Ame saa lihaa! Ihan hyvä reissu. Niin. Mikä vois polttaa? Ja... Saadaan lihaa. Joo. Täällä Jörgen Öst ja Lakoaniemi. Mä tiedän sen. Viitotuspäiväkirja D-Day plus 7. Eiks oo? Joo, on. Ensin se oli 6, se on 5 ja nyt se on 7. Eiks se 7? On, ei siinä. Onks se? On. No niin. Ei mikä väärin. No miltä on nuori näyttää? On se. Meininkejä, mikä? Kaikki paikat. Se valehtelee. Hessu on ihan rikki. Jalat muuhun. Hei nyt viimeinen päivä, viimeinen marssi, 6-8 jotain kilometriä. Ei tiedä. Hyvä meno. Joo. Kaikki tyhjä. Loput voi kuvitella itse. Niin. Ihan Jeba. Kohta lamaan. Yeah. Immo Kaunis. ois voinut jättää väliin. Minkä? Ei oo vielä 50 sekuntia aikaa. No mikä se loppumatka pituus nyt oikeesti on? Sun piti tietää. Se on vähintään 8. Sun piti tietää se. Vähintään 8 plus minus puolitoista. No nyt Kusto, kerrohan meille, sähän sä oot matkanjohtaja. Jean Cousteau! Ei nyt vittu se kamera. Joo. Ei muuta kuin täällä Jörgen Öst ja Aittokoski.
Se on just hyvä. Vittu Väinämöinen. Mitä vaikea puhuta? Lankku pääkiin! Taikasauveli on väärinpäin. Mikä se sanoo siinä? Tää sanoo go back to the... Go back to the shadows! You shall not pass! Pistä kunnon voiton tuuletus! Tunnelmatko on päästy perille? Pallit on hiessä. Mennäänkö joo? Mennään vaan! Joo! Ohi, lähtötunnelmat. No, Mikko. Yes. Pääsee kivaa kyllä. No, irtoaks sieltä sanallista? Ihan jees. Ja jees. Tuntuuko se ollut vittu vuoden mettässä? Kyllä. No ei me liian kauas päästy. Ei jumala.